Näyttely koostuu 5 vuotena järjestetystä näyttelyistä, eli nämä on kuratoitu tänne nämä esineet. Ja vihreys ei pelkästään meille tarkoita niin kuin väriä, vaan tämän itse tekoja myöskin, ja tämän kautta niin pyritään niin kuin parantamaan suunnittelua ja myöskin tuotteita, että ne olisi niin kuin ekologisempia ja toivon mukaan vielä ekologisempia niin kuin, ja pitkäikäisempiä kuin mitä nyt. Täällä on noin yli 60 suunnittelijaa ja meillä on kaikkiaan ollut vaihtoehtoja niin yli melkein 400 melkein vaihtoehtoja ja nämä on kuratoitu tänne, eli meillä on nämä aikaisempia näyttelyn kuraattorit ollut mukana valitsemassa näitä. Ehdottomasti on tärkeää, että tämä on meille tosiaan meille tuli hieno mahdollisuus osallistua tänne ja tämä on ihan mahtava hieno asia, koska voidaan näyttää, että meillä on mietitty myös Suomessa niin ekologisuutta hyvin pitkälle ja halutaan myös tuoda tätä ajatusta myös tänne ja tätä kautta niin kuin myös esimerkkien avulla niin kuin tuoda tätä niin kuin kehitystä ja suunnittelua. Meillä Suomessa on perinteenä hyvin paljon tämä puun käyttö, koska Suomessa on todella paljon metsiä ja sitä puuta käytetään. Ja tämä puu on luonnostaan jo hyvin ekologinen johtuen siitä, että meillä on sitä, niin kuin se kasvaa meillä ihan ilman, että se tarvitsee niin kuin viljellä. Meillä oikeastaan puuta käytetään vähemmän kuin sitä tulee uudestaan tai kasvaa uudestaan. Ja tämä on yksi syy, miksi meillä myös niin puumuotoilu on tullut, niin kuin näistäkin esineistä näkee, niin on yksi. Ja puu on ehdottomasti ekologinen materiaali, että se on kestävä, pitkäikäinen, jos se on hyvä design. L'Est Award è una manifestazione che noi organizziamo in Cina insieme all'Associazione degli Architetti Cinesi e sviluppiamo dei progetti, facciamo una specie di concorso che viene premiato ogni anno a ottobre. Si svolge dal periodo di aprile fino a ottobre dell'anno in corso. 因为我们现在主要要让中国的设计让世界能够看见，因为现在中国的设计已经在室内设计方面已经达到了国际水平，因为全世界都说了，设计看哪看意大利，所以我们一定要放到这个全世界都认同的一个国家的设计看意大利。我们看到就是2个方面，第一个就是中国的设计师他个人的一些职业生涯的一个介绍，第2方面呢就是看到的展板上他的作品，对吧？设计人他的整个的设计风格、画面是怎样的，能够展现给全世界的设计师看到中国的室内设计现在已经发展到什么阶段了。这方面。Well, originally I was creating an artwork called Raindrop, and I was inspired by trying to capture a single drop of water. And but when I was making this this artwork, which was kind of like an experiment, I originally saw it came from a scientist's experiment as well. I would be sitting in my studio for hours at a time, late nights, and I'd often have a cup of coffee, and I was putting water in this machine and then I'd have some coffee, so I put some coffee in the machine. So very early on, this artwork had a little drop of coffee, and then eventually the artwork, I made an artwork called Raindrop, which had water in, and Ili saw this artwork and talked to me about it, and I was saying, well, it's interesting because I had coffee in it, and they commissioned me to make this piece. So this is like the very beginning of this idea. It's like experimenting with an idea, and that's where the title comes from, experimenting with a raindrop. But this is a coffee drop. It's also fantastic to be in Milan this week as well. So it's a fantastic building. You know, you're in amongst all this design and people trying different things. So it's very exciting.